Tämä kaveri kasvoi isoksi syömällä häräpalleja ja nyt tekee miljoonia sillä. Jos olet tavannut somen nyt viimeisen vuoden aikana, niin olet varmaan törmännyt tähän kaveriin, eli Liver King. Kaveri on 44-vuotias, aivan järkyttävässä kondiksessa, syö pääasiassa pelkästään raakaa lihaa ja sanoo, että sillä pääsi noin hyvää kondikseen. Tämä kaveri sisältö on ihan räjähtänyt somessa nyt viimeisen vuoden aikana. Ensimmäinen postaus Instassa on tää muun muassa vähän yli vuoden takaa. There's suffering and struggling and that there's a simple elegant solution, a return to ancestral living. That's really what my purpose is now. Tämän kaverin koko filosofian taustalla on se, että palautetaan se, mitä nykymaailma on meiltä vienyt ja palataan sinne meidän esi-isien aikaan ja miten silloin syötiin ja miten silloin elettiin. Ja näin ollen pystytään palauttamaan se meidän terveys ja hyvinvointi. Ja kun katsoo näitä ensimmäisiä videoita, niin vaikuttaa ihan lepposalta kaverilta, joka treenaa kovaa. Ja sillä on ihan hyvä viestikin näissä monissa jutuissa. Eli pitää nukkua tarpeeksi, pitää huolehtia siitä levosta, pitää treenata kovaa ja huolehtia myös, että safkaa hyvin. Ja pääasia tästä treenistäkin on aika pitkälle tämmöistä crossfit-tyyppistä, koko kehon liikkeitä ja semmoista yleistä kondista parantavaa treeniä. Ja näyttää siltä, että täällä on ihan uskollisia fanejakin täällä ja moni tämän tyyppinen sisältö saattaa hyvinkin motivoida liikkumaan enemmän, mikä on tietenkin todella hyvä juttu. Kaveri on 44-vuotias, aivan jäätävässä kunnossa ja väittää, että ihan täysin natu. Eli kaikki toi kondis on tullut vaan siitä, että hormonit toimii nyt oikein, kun syö raakaa lihaa, raakaa maksaa ja raakoi härän säkkejä. Niin siinä vaiheessa alkaa ajattelee, että mitkä ne onkaan tää kaveri oikeat motiivit tehdä tämän tyyppistä sisältöä. Se haluaa syödä niin kuin meidän esi-isät, eli lihan raakana, mutta se taisi unohtaa, että meidän esi-isät myös keksi tulen käytön, minkä ansiosta elettiin paljon pidempää, koska ei tullut kaiken näköisiä inhottavia tauteja sit siitä, että syötiin raakaa lihaa. Mut hei, se ainakin näyttää hyvältä somessa ja sillä saa paljon näyttökertoa. Mut minkä ihmeen takia? Ja tässä kaveri kiskasee sen 50 raakaa kananmunaa 2,5 minuuttia. Liver King sanoi, että se haluu treenata niinku meidän esi-isät, metsästä ja keräilijät. Mut mä luulen, että ne ei vetänyt tommosia hiittyyppisiä treenejä assault-vaikeilla. Sen lisäksi ne ei todellakaan näyttänyt siltä, miltä Liver King näyttää. Ne teki todennäköisesti pitkiä kävelyitä. Ne oli tämän näköisiä niin kuin tässä videolla, eli suht laihoja. Kaveri myös sanoi, että se on parempi luopua näistä kaikista meidän nykyajan mukavuuksista. Mutta samaan aikaan silloin viimeisimmät Roguen salikamat. Elää ihan jäätävän kokoisessa linnassa. Löytyy venettä, löytyy vähän autoa. Joku ei matchaa oikein tässä. Ja sitten me nähdään myös, että sillä on tämmönen meidän esi-isien aikainen privajetti. Ja siinä vaiheessa viimeistään alkaa miettiä, että mitkä ne oikeat motivaatiot tämän kaiken taustalla on. Ja minkälainen koneisto siellä oikeasti pyörittää tätä sisältöä siellä taustalla ja pitää tämän tarinan hengissä. Ja sitten mä törmäsin tähän kaveriin, joka analysoi sen bisnestä TikTokissa. So it got me wondering how much is he actually making. So in this video, I'm going to break that down for you. So this is his company, Ancestral Supplements. As you can see, he has a bunch of different products. Now we pull up this tool here, and you can see how much revenue he is doing per month per product. So 780, 450, 40, 60, 230. So that means on Amazon alone, not including the website, he's doing about $670,000 per month in profit. I would assume that his website does roughly the same, if not more. So you can assume that he's making about $1.5 to $2 million profit per month, which would explain the private jet that he just bought. No sieltähän se tuli, eli 1.5-2 miljoonaa tulosta joka kuukausi myymällä noita maksatabletteja sun muita. Eli aivan turhia lisäravinteita sen varjolla, että on itse noin jäätävän kovassa kondiksessa, niin se selittääkin sen, että miksei se halua puhua siitä, että millä toi kondis on oikeasti saavutettu. Just näin pelkkää raakaa lihaa ja välipalaksi vähän Red and Cherryssiä. Ja ei tietenkään ole mitään väärää, että on menestyvä yrittäjä ja tekee paljon rahaa, mutta sitten kun se tehdään sen varjolla, että miltä se fysiikka näyttää ja puhutaan, että se on tullut ainoastaan sillä, että
syödään raakaa lihaa, raakaa maksaa. Ja näillä saadaan sitten se normaali hormonitoiminta kondikseen ja optimoituu ne luonnolliset hormonit. Mikä on vähän ironista siihen nähden, että kaveri tuhoaa omat luonnolliset hormoninsa muilla aineilla. Tämä ei mitenkään sattumaa, että kaverin somet on räjähtänyt näin yhtäkkiä. Ensimmäiset postaukset on viime kesältä ja nyt niitä seuraajia löytyy jo kokonaisuudessaan 1,4 miljoonaa. Kaveri tekee tämän tyyppisiä outoistunteja, esimerkiksi rahaa painoja keskellä New Yorkia, missä tietää, että siinä saa paljon näyttökertoja. Ja sitten kun sä saat tarpeeksi vaan silmämunia sun sisällölle, niin kyllä siitä vaan jonkunnäköistä myyntiäkin tulee väkisi. Ja surullisin tässä on se, että se vetoo just nimenomaan niihin, kenellä ei välttämättä ole sitä perusymmärrystä treenaamisesta ja syömisestä ja hyvinvoinnista, miten pääsee hyvään kondikseen, koska kaikki aina haluaa löytää se jonkun ihmepilleri, millä pääsee kondikseen. Niin sen takia monet haluaa uskoa tämmöistä tarinaa, että vetämällä vaan raakaa lihaa ja elämällä niin kuin meidän esi-isät, niin saattaa päästä tuohon kondikseen. Mutta sitten unohdetaan se, että meidän esi-isät ei todellakaan näyttänyt tuolta, ja ne ei myöskään elänyt niin kuin tämä kaveri. Voidaan kuitenkin väittää, että tämä kaveri tai se tiimi taustalla on ihan neroi markkinoinnissa. Ne tietää sen, että millä saadaan ihmiset kiinnostumaan. Ja kun toitotetaan sitä samaa tarinaa jatkuvasti uudestaan ja uudestaan, niin ihmiset alkaa pikkuhiljaa uskoa sen. Mikä näissä videoissa ei ole sattumaa ja semmoista, että tämä kaveri vaan jakaisi sitä omaa elämäänsä niin kuin se oikeasti on. Vaan tämä kaikki perustuu siihen tarkasti määriteltyyn narratiiviin, mitä halutaan tästä luoda. Esimerkiksi tämä video, missä esitellään muka yksi tyypillinen päivä elämässä, niin on selkeästi vaan käsikirjoitettu alusta loppuun asti. Tietenkin siellä on hyviäkin juttuja, se, että joo, pitää kävellä tarpeeksi paljon päiväaikana, pitää huolehtia siitä, että urheilee, syö hyvin ja nukkuu. Ja nämä on kaikki todella hyviä viestejä, mutta sitten kun siinä taustalla on se, että pystytään vaan promoa niitä lisäravinteita, mitä tämä kaveri myy. Sitten on esi-isien lava-auto, ajeta toimistolle. Driving to Ancestral HQ. Esi-isien headquarteri, missä tehdään vähän esi-isien tyylistä duunia. Käydään katsoa, millaista esi-isien duuni sitten oikeastaan onkaan. Alkaa varmaan joku tiimipalaveri tästä. Ja yhtäkkiä sattumalta kaveri alkaakin kertomaan tarinaansa tästä firmasta ja myymään sitä sen omalle tiimille. Sitten tuntuu vähän omituiselta tiimipalaverilta. Näin niin kuin went to the hospital multiple times by ambulance because they stopped breathing. And so you know, it's really no hyperbole to state that we didn't know if we were going to lose them. Ja se oma tiimi ei tietäisi, mistä toi firma tulee. Workout and it's time to get that Mekon on right now. Sitten tämmönen esi-isien Mekko, niin siihen väliin vedetään vähän assault-bikea ja muuta heat-tyyppistä treeniä. Totta kai meidän esi-isillä oli myös soutulaitteet, ihan varmasti. Sitten vähän sitä esi-isien aikaista duunia, mutta ei valitettavasti ole kuitenkaan mitenkään uutta. Ja tästä on tosi monta esimerkkiä ihan Hollywood-staroista lähtien, että yritetään se fysiikan avulla myydä jotain muuta turhaa ja annetaan olettaa ja ymmärtää, että toi on se salaisuus, millä se fysiikka on saavutettu, vaikka se on ihan selkeästi dopin avulla tullut. Tässä ei olisi mitään ongelmaa siinä vaiheessa, jos ne olisi vaan avoimia siitä käytöstä. Jengi saattaisi silti ostaa sitä, mitä ne myy, mutta ainakin kuluttajilla olisi oikea kuva siitä, että mikä on mahdollista ja mikä ei. Ja näitä Liver Kingin tyyppisiä tapauksia tulee aina olemaan jatkossakin, joten pitää vaan ottaa ne sillä oikealla huumoriasenteella, koska onhan nämä nyt aika hauskoja. Kertokaa, mitä mieltä te olette. Onko tämä teidän mielestä moraalitonta? Vai onko se ihan oikein? Jokainen saa myydä mitä haluaa ja loppupeleissä on vaan se vika, joka lähtee tuommoiseen mukaan ja ostaa semmoista. Kiitos, että tulitte taas katsomaan. Laittakaa peukku ylös, jos tykkäsitte ja haluatte nähdä lisää tämän tyyppisiä videoita. Ja me nähdään taas seuraavalla viikolla. Kaveri katsoo hermostuneet sivulle, että onko ihan pakko tehdä tää.
with business. These things are called Ethernet cables. Oh, they come in 100 foot. They come in 1,000 foot. And they come in the Liver King proportions, 1 million foot, just like this one. Oh, 300 kilometriä pitkä piuha. Joo.